Terve kaikille. Mä oon Jerkka Laakkonen, mä oon Helsingistä päiväkodinjohtaja, Ebenezer kotikoulun Louhen päiväkodinjohtaja. Sitten mä oon toiminut kouluttajana ja niin kuin digipedagogiikkaan liittyen, niin sit on ollut paljon hyötyä tässä mun parivuotisella johtajaurallani. Niin, jaan tuon esityksen ja terveys tosiaan tätä Clarion hotellista, missä on meidän toimialan seminaari. Tosiaan mulla on paljon hyötyä tästä mun taustasta kouluttajana, kun me ollaan lähdetty miettimään mun yksikön pedagogista johtamista digipedagogiikkaan liittyen. Meidän yksikössä on 3 toimipistettä, missä on yli 50 työntekijää. Ja me ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että jotenkin kaiken uuden oppimisessa ja välttämättä digiteemoihin liittyen, niin on huomattu se, että ja kaikessa muussakin oppimisessa on tärkeää ymmärtää, että miksi tämä on tärkeää. Tämä digipedagogiikka tai digivälineen pedagoginen käyttö, monilukutaitotematiikka ei ole yhtään sen tärkeämpää kuin mikään muukaan, mutta jotta niin kuin motivoituu ottamaan niitä välineitä haltuun, mitä meidän toimiala on tarjonnut meille, ja jotta motivoituu niitä hyödyntämään osana sitä arjen toimintaa, niin on tärkeää ymmärtää, miksi tämä on tärkeää. Toisaalta meillä on velvoittavia asiakirjoja, opetussuunnitelmia esiopetukseen sekä varhaiskasvatussuunnitelma, missä on monenlaisia velvoitteita tähän liittyen. Eli me ei voi täysin sivuuttaa tätä digipedagogiikkaa missään tapauksessa, mutta tämä myöskin nämä velvoitteet myöskin herättää semmoista niin kuin ahdistusta ja tuskaakin siitä, että mitä kaikkea näihin liittyen pitää tehdä. Ja se on tärkeää tunnistaa jotenkin niin kuin ne omat tunteet siihen teemaan liittyen ja myöskin niin kuin ääneen sanottaa ne. Ja se on ollut tosi, silloin kouluttajahommissa kiersin 10 päiväkodeissa, niin minulla oli helppo tähän digipedagogiikan johtamiseen lähteä, koska ymmärsin sen, että pitää lähteä liikkeelle siitä niin kuin motivoinnista ja siitä, että jokainen lähtee näihin asioihin eri pisteistä ja tärkeää on vaan tunnistaa se oma polkunsa ja löytää ne omat vahvuutensa näihin teemoihin liittyen. Ja varhaiskasvatuksessa tehdään työtä tiiminä, varhaiskasvatus on joukkueen laji. Eli kaikkeen ei tarvitse ostaa kaikkea. On keskeistä, että jokaisella on minimi ymmärrys ja minimi osaaminen, mutta sekin on tärkeää, että jollakin on sitä osaamista hieman enemmän kuin toisella, jotta pystytään sitten niin kuin kollegiaalisesti toinen toistaan auttaa ja tukea näihin liittyvissä kysymyksissä. Ja nämä pelot on tosi konkreettisia ja selkeitä, ja tämä on semmoisia, mitä jotenkin joillakin meidän työntekijöillä edelleenkin jotenkin kokemus on se, että kun näiden laitteiden kanssa digivälineen kanssa vietetään paljon aikaa siellä kotioloissa, niin jotenkin nähdään, että se ei välttämättä ole niin relevantti työkalu siellä varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa. Ja oikeastaan niin kuin juuri sen takia, että lapset käyttävät niitä välineitä siellä kotioloissa paljon, niin se on tosi olennaista, että me tarjotaan sitten meidän toimipisteissä kaikkea sitä muuta luovaa tekemistä, että siitä suhteet siihen välineeseen tulee luonteva ja mahdollisimman monipuolinen. Se oma tuottaminen, omien ajatusten näkyväksi tekeminen ja kaikki semmoinen tekeminen, mikä ehkä kotona jää vähän ohuemmalle, niin niihin saadaan niitä työkaluja ja suhteet siihen digimaailmaan ja siihen välineistöön tulee semmoinen luonteva ja mahdollisimman monipuolinen. Ja tämä on semmoinen, mitä on pitänyt paljon myöskin sanallistaa sitten meidän työntekijöiden kanssa, koska jokaisella on vähän omalainen suhteen siihen niihin välineisiin ja se on tosi tärkeää konkretisoida sitä, että mitä konkreettisena tekoina tarkoittaa nämä meidän velvoittavan asiakirjoihin kirjoitut asiat. Ja tämä lähtee joka vuosi, mä oon 3000 esihenkilöä, me lähdetään liikkeelle samasta asiasta, eli on tosi tärkeää käydä läpi ne tavoitteet ja sitten myöskin se ymmärrys siitä, että mitä kaikkea niihin liittyen on tämän vuoden aikana tarkoitus tehdä. Ja samalla myöskin henkilöstön osaamisen kartoitus. Meillä on valitettavasti varhaiskasvatuksen esityksessä aika paljon vaihtuvuutta henkilöstössä. Ja se on tärkeää, että joka vuosi uudestaan tämä sama kartoituskuvio, että millaista kaikki osaamista meillä on. Tämä liittyy kaikkeen muunkin osaamiseen, ei digiosaamiseen pelkästään, vaan kaikkeen muunkin osaamiseen. Että osaamisen jakamisen rakenteet on tosi keskeisiä ja myöskin se, että kenen puoleen kannattaa kääntyä missäkin asiassa. Ja myöskin tähän digiteemaan liittyen on tärkeää tunnistaa ne henkilöt, ne opettajat, lastenhoitajat, kellä on tähän teemaan liittyvää osaamista. Nythän niin, VPK-kysely
on tähän loistava työkalu. Eli tänä keväänä monissa kunnissa otettu käyttöön tämä Vopeka-kysely. Ja tällä kyselyllä saadaan sekä organisaatiotasolla että myöskin yksikkötasolla sitten niin kuin näppärästi tai työkalulla näkyviin se osaaminen, mitä varhaiskasvatuksen henkilöstöllä on. Helsinki ei valitettavasti ole mukana tässä, joten taas olisi sellainen työkalu, että olisi tosi mahtava saada tämä käyttöön myöskin Helsingissä, että yhdellä tämmöisellä työkalulla sais isomman yksikön osaamisen kartoitettua ketterämmin kuin näillä nykyisillä välineillä. Ja myöskin todella, niin kaikki eivät tunnista sitä, että mitä minun pitäisi osata ja mitä pitäisi lasten oppia. Ja tämä on tärkeä kysymys myöskin tämän esittää. Meillä on velvoitteita meidän toimialan suunnalta Helsingissä, mitä meidän pitää lasten kanssa tehdä näihin teemoihin liittyen, mutta myöskin on nämä velvoittavat asiakirjat. Ja niistä on tärkeää tehdä sellaisia konkreettisia nostoja, mitä lasten kanssa pitäisi käsitellä. Ja tähän meidän oivalluksia hankkeiden aikana tehtyyn tämmöiseen huoneentauluun. Tämä on ollut sellainen konkreettinen hyvä työkalu, mitä me ollaan käytetty sitten aina silloin alkusyksystä. Että tavoitteena on se, että ne digivälineet on luonteva kiinteä osa sitä toimintakulttuuria ja toimintaa. Ja siinä sitten yhdistetään tämä lasten mielenkiinnon kohteet ja heidän toiveensa ja tarpeensa. Se ympäröivä yhteiskunta ja kaupunki ja sen kaikki mahdollisuudet. Ne velvoittavat asiakirjat ja sitten tämä välineistö, niin nämä digivälineet on yksi sellainen keskeinen olennainen lisä. Ja myöskin tämä on kanssa vanha materiaali, mitä ollaan käytty meidän aina silloin alkusyksystä, että kertaillaan mietitään ja pohditaan sitä, että millaisia rooleja lapsilla on suhteessa mediaan ja digivälineisiin, ja pyritään turvaamaan siitä, että kaikkiin näihin, tämä on vanha 2009 vuodelta, tämä nelikenttä, mutta edelleen erittäin toimiva, eli millaisia valmiuksia näihin erilaisiin rooleihin me tämän toimintavuoden aikana pyritään sitten lapsille tarjoamaan. Jokainen opettaja miettii se oman ryhmänsä kannalta, että se painopiste voi vähän vaihdella. Jonakin vuonna se voi olla liittyä tuohon turva- ja suojelun tarvitsijatematiikkaan. Jonakin vuonna se painopiste voi olla jossain muualla. Mutta se on tärkeää, että nämä kaikki osa-alueet tulee huomioitua siinä ryhmän toiminnassa. Ja näihin pitää olla rakenteet, että voidaan sitä osaamista jakaa sitten meidän opekokoukseen liittyen. Helsingissä meidän toimialalla on jokaisessa ryhmässä käytössä digitaalinen portfolio, ja tämä on semmoinen osa-alue, mihin ollaan käytetty paljon aikaa. Nyt meillä on toista vuotta tämä digitaalinen portfolio käytössä, ja tämä on semmoinen, mikä on keskeinen osa meidän pedagogisten sisältöjä. Et jaetaan sitä osaamista, myöskin seurataan toisten portfolioiden työskentelyä. Jokainen portfolio on hirveän erilainen, ja mietitään erilaisia keinoja, miten lapsia voidaan sitten ottaa aktiivisesti mukaan niitä työstämään. Nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana tämä digivälineistö on todella paljon niin kuin parantunut meidän toimipisteessä, että älytaulujen ja muiden kautta pystyy ottaa siihen työskentelyyn mukaan sitten isompiakin lapsiryhmiä. Ja on tosi keskeistä käydä läpi niitä semmoisia ihan konkreettisia tapoja, miten sitä portfoliota työstetään. Että on tämä tekninen osaaminen on toinen osa-alue, mihin meidän toimiala kouluttaa, mutta sitten pedagoginen puoli on semmoinen, mitä meidän pedapalaveerissa käydään läpi, että miten eri ryhmissä erikäisten lasten kanssa lapsia pystytään osallistamaan siihen portfolion työstämiseen. Ja toinen sun keskeinen osa-alue näissä meidän kokouksissa on tämä niin kuin näiden yhteisten velvoitteiden konkretisointi. Eli meidän peräpalavereissa meillä on joka toinen viikko meidän opettajien kokoukset, jossa aina tuodaan aluksi semmoisia konkreettisia ideoita ja vinkkejä ja linkkejä aina eri teemoihin liittyen. Ja tämä digiteemat on yksi semmoinen keskeinen osa-alue, mihin me ollaan panostettu tänne viimeisen kahden vuoden aikana. Tavoite on se, että ne laitteet on luonteva kiinteä osa toimintaan. Että niiden laitteiden käyttöä harjoitellaan, ja tavoite on se, että sitten lapsi pystyisi yhdessä lasten kanssa tekemään sitten erilaisia sisältöjä VASUn ja esityssuunnitelman teemojen mukaisesti. Keskeistä sen osaamisen lisäämisellä ja kasvattamisella on rakenteet. Meillä on toimialalla on paljon yhteisiä koulutuksia, yhteistä koulutustarjontaa, ja siihen on tärkeää tutustua etukäteen, jotta sitten meidän oma kouluttaminen sitten täydentää sitä toimialan yhteistä koulutustarjontaa. Toimialan koulutukset meillä ovat aika teknisiä, eli ne keskittyy niiden digivälineiden peruskäyttöön, ja niin sisällölliset puolet tulee usein sitten niin kuin oman koulutustarjonnan kautta. Helsinki ottaa suurpiireihin, ja meidän suurpiirillä mä pidän tämmöisiä digiklinikoita, eli kerran kuukaudessa meillä on tämmöinen Teamsin kautta tämmöinen avoin digiklinikka, minne saa tuoda sitten erilaisia kysymyksiä, linkkejä ja vinkkejä, mitä haluaa jakaa sitten koko meidän alueella. Meidän alueella on
noin 30 päiväkotia, ja tämän digiklinikoiden kautta pystyy sitten tuoda esiin erilaisia ongelmakohtia sekä myöskin hakea sitten semmoisia idiksiä toteutukseen liittyen. Meillä on jokaisen digiklinikoiden yksi semmoinen teema, sen luento-osuus, minkä mä pidän johonkin teemaan liittyen, ja sitten sen jälkeen sitten on aikaa omille kysymyksille ja omille pohdinnoille. Ja jokaisessa yksikössä on tietysti tämän, niin toimipisteiden oman osaamisen jakaminen on yksi keskeinen asia. Eli meillä on, tämän, niin on käytössä tämmöinen yksikön yhteinen Padlet-alusta, ja siinä me kootaan näitä niin kuin toimintavuoden aikana tulleita linkkejä ja vinkkejä, ja ne on jaoteltu erilaisten sisältöalueiden mukaan. Että sieltä, kun lähtee suunnittelemaan toimintaa, vaikka liikuntaan liittyen, niin sieltä löytyy sitten materiaaleja ja vinkkejä sitten liittyen tähän näin eri sisältöalueisiin. Ja tosiaan niin me ollaan sinne koottu, että on paljon hyviä materiaaleja olemassa. Ja oikeastaan ongelma onkin näin aikoina se, että niin kun siitä valtavasta tarinasta suodattaa sitten ne keskeisimmät asiat. Ja meidän niin kun ollaan koottu tuonne Padletille sitten näitä. Tähän on muutamia nostoja tehty. Tämä on tuosta Mediapolulla FI-sivustolta nostettu tämmöinen yksi mallinnus siitä, että minkä tyyppisiä asioita lasten kanssa tehdään. Tämä konkretisoiminen on tosi keskeistä, koska näin niin kuin pienten lasten erityisesti kanssa tehtävät jutut niin on semmoisia, mitkä helposti lähdetään liian korkealta liikkeelle, niin keskittyy ihan perusasioihin. Ja tässä on pari hyvää materiaalia, mitä me ollaan myöskin hyödynnetty, eli tämä oivalluksia materiaali. On jo vanha, mutta erittäin edelleen nykyisen OPSin mukainen. Ja tämän uudet lukutaitomateriaalin suhteen niin on tullut paljon hyviä uusia julkaisuja, mistä pyritään poimimaan myöskin niitä toimivia käytäntöjä. Ja jotain kaikille, mikä on kyllin hyvä, on erittäin tärkeä kysymys. Eli tavoite on se, että jokaisessa ryhmässä tapahtuu kuitenkin näihin teemoihin liittyviä asioita. Ja ollaan koottu sen matalan kynnyksen materiaaleja, eli semmoinen minimitaso, mitä pitäisi jokaisessa ryhmässä tapahtua. Kamerakoneen pedagogiikka on äärimmäisen näppärä tapa lapsen oman tuottamisen tukemiseen liittyen. Tämä on semmoinen, mikä on ollut ehkä niin kuin yksi keskeisimmistä asioista. Tässä on kaikki osaa käyttää videokuvausta ja kuvausta, ja tämän materiaalin kautta pystyy sitä liittämään sitten liikuntaa, musiikkia, tosi monen tutkimalla oppimiseen ja tosi monen muuhun teemaan. Tämä on semmoinen, millä ollaan lähdetty aina liikkeelle. Ja herkkien korvien materiaalit on toinen semmoinen äänittäminen, audiovisuaalisen tutkiminen, piirtäen, leikkien, äänittäen. Niin nämä on semmoisia, että videokuvaaminen ja äänittäminen on semmoista, mikä kaikilta onnistuu. Ja näiden kahden asian, se digitaalisen portfolion kautta, pystyy toteuttamaan kaikkia meidän velvoittavaisia kirjojen tavoitteita. Ja kaikki muu on vähän kuin sitten ekstraa. Sitten niistä ryhmissä, missä on paljon osaamista juuri teemoihin liittyen, niin ollaan lähdetty siitä liikkeelle, että meillä on tämmöinen sovelluskatalogi Helsingissä, minne on poimittu semmoisia hyviä monikäyttöisiä sovelluksia. Eikö se on valmiiksi vähän kuin filtteröity sitä, että minkä tyyppisiä appeja voisi hyödyntää sitten meidän toimipisteissä. Ja nämä on semmoisia asioita, mitä sitten kun nuo perusasiat on kunnossa, niin sitten näiden appien kautta pystyy tekemään, että meidän velvoittavat asiakkaat muun muassa velvoittaa siihen, että lasten kanssa tutkitaan sitä, mikä on totta ja mikä ei ole totta, niin näiden sovellusten käyttöä harjoitellaan myöskin aina säännöllisesti. Myöskin pyritään sitten niin kuin jakamaan niitä hyviä vinkkejä sitten toimipisteen sisällä. Ja animaatiot on ollut myös yksi sellainen hyvä tapa tehdä lasten osaamista ja tuottamista näkyväksi. Ja näistä tätä liikkeelle, ja tässä on videolinkki tämän pienten ryhmän ensimmäisiin animaatioihin. Että se kuvaamisen, se mikä on, että Lego-animaatiot on semmoinen, mitä lähdetään kaikissa liikkeelle ja sitten pienempien lasten kanssa siihen kohtaan me jätetäänkin se, niiden animaatioiden tekeminen. Ja sitten kun niillä on se perusasiat on kunnossa siellä pientä ryhmää, ollaan tekniikka, kun on tuttu jo pienillä, niin sitten isompien lasten kanssa pystytään jatkamaan siitä, mihin edellisryhmässä jätettiin. Että on tärkeää myös rakentaa jatkumoita, että pääsee jatkamaan siitä, mihin on edellisryhmän kanssa tehty. Ja digitaalinen portfolio on näppärä tapa sitten turvata se, että asiat, mitä on tehty edellisenä vuonna, niin sitten niitä pystytään jatkamaan myöskin digivälinepedagogisen käyttöön liittyen. Ja nämä laajentun todellisuuden kuviot on sitten semmoisia, mitä nyt on tässä otettu käyttöön vasta niin kuin tässä joissain ryhmissä. Ja niinkin meillä on meidän sovelluskatalogissa on hyviä appeja käyttäväksi, mihin noiden dioiden tulee loppuun semmoinen lista niistä, mitä ollaan käytetty ja hyväksi havaittu. Mun aika taitaa olla lopussa, että tänne loppuun mä oon koonnut muutamia tämmöisiä äänitaiteeseen ja äänittämiseen liittyviä materiaaleja.
Eli tuo videokuvaaminen, kuvaaminen, äänittäminen on se, millä lähdetään joka vuosi liikkeelle, ja sen jälkeen lähdetään sitten vasta niin kuin niille seuraaville stepeille. Et keskeisintä on se tutkinnon oppiminen ja lasten äänen ja mielipiteen ja ajatusten näkyväksi tekeminen. Kiitos. Eli mun puheenaiheena on kouluyhteisön sitouttaminen digitaalisen opetuksen sekä tieto- ja viestintäteknologisten taitojen kehittämiseen. Ja mä voin aloittaa kertomalla vähän siitä, että kuka minä olen ja missä olen. Eli tosissaan mä olen rehtorin viran sijainen täällä Siltamäen ala-asteella. Täällä on vuosikaudet toiminut rehtorina Anna-Mari Jaatinen. Jaatinen, jota on kyllä myös suuresti kiittäminen näistä kaikista meidän digitaalisen opetuksen edistysaskelista täällä. Siltamäessä meillä on oppilaita noin reilu 300, henkilökuntaa noin 30, ja meidän koulussa on kaikenlaisia oppilaita moninaisilla taustoilla. Ollaan aika tavallinen helsinkiläinen koulu. Mä aloitan kertomaan sitä, että mitä meidän digitaalinen opetus täällä koulussa on tällä hetkellä, ja sitten mä vähän kerron siitä, että miten me ollaan tähän tilanteeseen päästy, millaisia johtamis- ja resurssointitekoja me ollaan tehty ja mitä tämä on vaatinut. Me ollaan kirjattu meidän koulun OPSiin se, että meillä jokaisella luokalla 1-6 luokkaan on oma sähköinen oppimisympäristö. Tällä hetkellä se on Google Classroomissa, mutta tätä me ei kirjattu sinne OPSiin, koska jos me vaikka haluttaisiin vaihtaa jotain palvelua tai muuta, niin voitaisiin sitten vaihtaa. Me tarjotaan koulussa rutkasti TVT-resurssiopetusta. Tätä aikaisemmin tähän käyttöön oli tutoropettajat, mutta sitten kun tämä hanke loppui, niin siirryttiin koulussa käyttämään tämmöisiä TVT-resurssiopettajia, joille sitten resurssoitiin tunteja, että he voi pitää opetusta. Meidän koulussa ehkä joskus pysty sanomaan, että me ollaan todellinen edelläkävijä ja tehdään juttuja, mitä ei missään muualla tehdä, mutta erinäisistä syistä johtuen niin maailmalla otettiin aika isoa digiloikkaa viime vuosina, ja me ollaan keskitytty tekemään laadukkaasti tarkoituksenmukaisia juttuja. Siitä jos oikein tihrustaa, niin näkee, että mitä me tällä hetkellä tänä lukuvuonna ollaan kaikkien luokkien kanssa, tai mitä me halutaan, että tänä vuonna opitaan. Siellä esimerkiksi nyt on esimerkiksi näitä Googlen palveluja, näppistaitoria, että opitaan kirjoittamaan, esitystekniikkaa, nettisivuja, vähän videopalvelua, mutta sitten myös erityisesti toi vaikkapa ollaan valittu se, että me halutaan opettaa nykylapset käyttämään tietokoneita. Eli ihan tiedoston ja kansion periaate, joka on monelle tällaisen älylaitteen kanssa kasvaneille vähän vieras, koska nykyään varsinkin Apple-laitteet on äärimmäisen helppokäyttöisiä ja ne kansiorakenteet ja muut on piilotettu hyvin kauas peruskäyttäjästä. Ja toki se tarkoittaa, että nykypäivänä lapset, nuoret ja nykyään myös nuoret opettajat ymmärtää kyllä sitten nämä erilaisten palveluiden toimintamekanismit ja muut tosi hyvin, kun taas sitten nämä PC:iden kanssa kasvaneet vanhat tekijät ei välttämättä niitä aina ehkä ymmärrä. No ehkä vielä tästä kuvasta sen verran, että meillä siis painotetaan isompia oppilaita tässä ihan niistä syistä, että neljännestä luokasta eteenpäin, eli nelosilla, vitosilla ja kutosilla meidän koulussa käytössä henkilökohtaiset tietokoneet. Se on vaatinut paljon, paljon anomista ja myös tietokoneiden vaalimista, että nämä vanhat tietokoneet, joiden takuusopimus on jo umpeutunut, että ne oikeasti myös pysyy käytössä. Pienimmillä oppilailla meillä on vähän ehkä erilaiset tavoitteet ja ne enemmänkin koskettaa sitten jotain tabletteja tai muita älylaitteita, mitä pienempien oppilaiden kanssa tehdään. Miten me on päästy tämmöiseen tilanteeseen, niin tämä on aika pitkä tarina. Nostin äsken jo esiin Anna-Mari Jaatisen, eli meidän oikean rehtorin täällä koulussa. Ja hän on antanut kyllä vuosikausien aikana hurjasti resurssia, aikaa, ihan työpäiviä, että meidän henkilöt
muun muassa minä ja monet muut on voinut valmistaa materiaalia ja koulutusta ja muuta. Ja samoin tämä on myös näkynyt meidän rekrytoinneissa. Eli itse aloitin 2017 ja silloin tänne ihan rekrytoitiin opettaja, joilla on niin kuin vahvaa TVT-osaamista. Lisäksi meidän koulussa on perinteitä ollut tämmöiseen opetuksen pelillistämiseen. Ja esimerkiksi täällä oli sellainen Fuse Studio-haaste, pedagogiikkaluokka. Oliko jopa ensimmäisenä tai toisena Suomessa aikoinaan. Mutta toinen tosi tärkeä asia on se, että meillä on visio siitä, että mitä me halutaan tehdä. Ja tässä nyt näkyy kuva tällaisesta meidän vanhasta digipolusta, minkä teimme itse omalle koululle ehkä 4 vuotta sitten, kun odotimme kovasti, että tulisi joku Helsingin oma digipolku tai joku vastaava, mutta me tehtiin sitten oma, jota käytettiin useampi vuosi, mutta sitten korvattiin se tuommoisella oma OPS-palvelussa olleella palvelulla, koska se oli parempi. Ja tämä on ehkä esimerkki siitä, että me halutaan toimia meidän koulussa niin kuin mahdollisimman tarkoituksenmukaisesti, eli että me käytetään se niin kuin järkeviä, helposti käytettäviä palveluita, joihin Helsingin kaupungilla on sopimukset kunnossa, ja se, että jos joku parempi löytyy, niin me korvataan sitten sillä. Ja jotta me voidaan näitä käyttää järkevästi ja tehokkaasti, meillä on varmaan 200 kannettavaa tietokonetta, reilun 300 oppilaan koulussa, ja on aivan älytöntä, että me ei niitä käytettäisi, niin me ollaan panostettu vuosien aikana tuohon koulutukseen ihan hurjasti. Ja se, miten meidän koulutusprosessi koulussa toimii, on se, että meillä on jokin kouluttaja, yleensä luokanopettaja, joka on itse testannut hommat, että ne hommat toimii. Mä aloitin tässä koulussa luokanopettajana, niin mun oma luokka toimi sellaisena testiluokkana, jonka kanssa kokeiltiin ihan kaikkea mahdollista. Ja sitten sieltä vähän sitten poimittiin sitten niitä hyviä juttuja, mitä haluttiin sitten jalkauttaa koko koulun tasolle. Ja se, että kun valitaan joku tämmöinen hyvä, mitä halutaan käyttää, niin se vaatii sen, että me tiedetään, että mikä voi mennä pieleen. Eli löytää semmoista erilaiset pullonkaulat, että onko joku palvelu sellainen, että esimerkiksi oppilaskoneet teho ei riitä siihen, tai tämä ei toimi oppilaan puhelimella, jos hänen täytyisi tehdä puhelimella, tai voiko tämä palvelu rikkoa jotenkin, voinko poistaa kaikki, mitä olen tehnyt. Kaikki nämä piti olla hyvin selvillä, jotta voitiin sitten kouluttaa nämä henkilökunnalle. Se, kun meillä sitten kouluttajana toimi tällaisia niin kuin tuttuja koulun aikuisia, niin sittenhän se tarkoitti sitä, että meidän henkilökunta otti nämä asiat tosi paljon paremmin vastaan kuin normaalisti. Ehkä ulkopuoliset kouluttajat on tosi hyviä, mutta usein ne ei ehkä sovi just siihen ympäristöön, missä sitä tiettyä palveluta ohjelmaa haluttaisiin käyttää. Mä kerron nopeasti muutaman esimerkin asioista, mitä me täällä meidän koulussa on otettu käyttöön. Ja nämä asiat on tämmöisiä aika erittäin perusjuttuja nykypäivänä, mutta me halutaankin tehdä perustut tosi hyvin. Vuonna 2017 me alettiin koulussa miettimään, että miten saadaan kaikki niin kuin opetusmateriaali yhteen tiettyyn paikkaan. Et usein kun meillä on materiaalia opetuksessa, niin se tulee eri palveluista ja se on vähän semmoinen sillisalatti ja on noin 75 erilaista tunnusta, mitä pitää muistaa, mutta me alettiin kokeilemaan, että halutaan joku yksi paikka, missä olisi kaikki mahdolliset materiaalit, tehtävät, linkit, vihot, läksyt, mahdollisuus viestiä opettajan kanssa ja luokan kanssa, ja mikä toimisi kaikilla laitteilla. No, me valittiin siihen tämä Google Classroom, joka on todella varmasti maailman suosituin sähköinen oppimisympäristö tai tämmöinen luokkahuone. Me koulutettiin kaikki meidän opettajat siihen. Jokainen oppilas tästä koulusta sitten opettajien ja tutoropettajien ja TVT-resurssiopettajien ja isojen oppilaiden digiagenttien kautta. Ja päästiin aika nopsaan tilanteeseen, missä oikeasti tätä käytettiin
jos ei päivittäin, niin ainakin nyt niin kuin viikoittain useana päivänä opetuksessa. Sitten hän kävi sillä tavalla, että tuli koronapandemia ja vuonna 2020 me oltiin siinä onnellisessa tilanteessa meidän koulussa, että me oikeasti osattiin käyttää näitä sähköisiä oppimisvälineitä, joten sitten oikeastaan ainoa juttu, mitä piti tehdä, oli, että me järjestettiin yhdessä siinä, olisiko se ollut edellisenä päivänä ennen kuin siirryttiin etäopetukseen, niin koulutettiin nopeasti opettajat Google Meetiin, kirjoitettiin ohjeet, laitettiin ohjeet koteihin ja päästiin sitten heti seuraavana päivänä aloittamaan ne olisi koulut 3-6 kanssa sitten tämmöinen niin kuin Google Meet-palvelun kautta tehtävä etäopetus. Tässä me tarjottiin hurjasti tukea, eli meillä osaavat opettajat päivystivät oikeastaan, ei ollut mitään muutakaan tekemistä, niin päivystivät ja vastasivat sitten oppilaiden ja opettajien kysymyksiin, että miten nämä hommat saataisiin sitten toimimaan. Haluttiin tarjota yhtä laadukasta opetusta etänä, kuin me tarjotaan nyttenkin. Ja tämä oli ehkä semmoinen juttu, että viimeisimmätkin epäilijät, eli nämä kuuluisat perävalot, huomasivat sen, että niin kuin digiopetus on oikeasti tärkeää, hyödyllistä ja oikeastaan, että ilman sitä ei välttämättä enää, tai ilman sitä ei oikeasti enää pärjääkään. Siirryttiin myös vielä tutumpaan välineeseen heti sen jälkeen, eli kaikille tuttuun Teamsiin, jonne me sitten niin kuin päätettiin siirtää. Oltiin käytetty henkilökunnan kanssa Classroomia tällaisena yhteisenä tiedostojen säilyttämisvälineenä, mutta me siirrettiin sitten kaikki Teamsiin, että Helsingin kaupungilla työskentelevät muistaa varmasti Y-aseman, jolle oli sitten verkkolevy, jolle oli tallennettu tiedostoja, mikä ei ikinä toiminut, niin siirrettiin kaikki meidän koulun materiaali Teamsiin, rakennettiin sinne erilaiset kanavat eri tiimeille ja sitten niin kuin, että meillä oli yksi paikka, mistä meillä pääsi joka paikasta, jos pelättiin vaikka, että tulee useita opetusjakso, niin sieltä sitten oltaisiin päästy näkemään ne koulun tärkeät asiakirjat sun. Ja siirryttiin Teamsiin, henkilökunta siirtyi Teamsiin ihan sen takia, että se toimi paremmin kuin se Classroom. Classroom on tehty lapsille, oppilaille, mutta ihan kaikkia ominaisuuksia, mitä me oltaisiin haluttu käyttää, niin sieltä ei löytynyt. Ehkä ihan tälleen, mäkin olen vähän tuon aikani ylittänyt, niin, mutta ihan loppukaneettina se, että oikeastaan se, että me puhutaan digitaalisesta opetuksesta erikseen on vähän hassua, koska mä näkisin sen, että se on ihan vain osa opetusta nykypäivänä. Tämä on niin elintärkeää, että me ja meidän lapset ja meidän oppilaat oppii käyttämään digitaalisia välineitä. Että he yksinkertaisesti pärjää elämässä. Ja koulu onkin niitä harvoja instansseja, joka oikeasti pystyy vaikuttamaan Suomen kansalaisten elämään nyt ja tulevaisuudessa. Ja ainakin me Siltamäessä halutaan sitten tarjota näitä eväitä kaikille. Kiitoksia.